No niin. Ja tässä Ootossahan tosiaankin lyönnit on hyvin suuressa roolissa. Me mieluusti niillä näytettäis nyt, mutta tuo meidän lyöntityyppi Nilssi, niin se on sairaana. Niin me ei nyt sitä tälle videolle saatu. Mutta eiköhän se tuohon kolmos itsepuolustusvideolle sitten tuu. Että siirrytään suoraan potkuihin tästä sitten. No niin, elikkä meillähän haetaan voimaa näihin potkuihin tämmöisestä niin sanotusta reverse switchistä. Elikkä lähdetään vaikka, että vasen jalka on eessä, niin sitten nopeasti vaihdetaan oikea puoli eteen, sitten käännytään ja potkaistaan. Okei, elikkä näin ja sitten potkaistaan. Elikkä tämä toimii myös etupuolelta potkuihin. Elikkä me voidaan vaihtaa tästä näin ja sitten potkaista noin. Elikkä me pystytään saamaan tällä voimaa sillä kun se kimmotetaan tästä lattiasta ikään kuin tällä lailla, että alpaatetaan ja sitten noin. Tai sitten se voidaan tehdä myös takaperin. Elikkä näin. Ja nyt me sitten reenataan tässä tuon minun oppipojan kanssa vähän sen näitä malliksi. Niin no, meillähän niinku seurassa on periaatteena, että kaikki on sillä lailla tasa-arvoisia, että vaikka olisi vähän huonompikin, niin pääsee tekemään kyllä kaikkea mitä muutkin tekee. Niin sepä vuoksi me nyt hammariakin päästettiin vähän potkaisemaan, niin katsotaanpa nyt miten se siitä lähtee. Mutta tämähän ei ole sitten niinku se taso, mikä meillä oikeasti on tässä systeemissä, että siitä näitä näyttöjä äsken, että nyt on sitten hammarin vuoro vähän tuossa kokeilla, että miten se onnistuu. No niin, ja nyt kun nuo potkut saatiin pois alta, niin voidaankin siirtyä lyönteihin. Ja ensimmäisenähän meillä on vuorossa tämä niin kutsuttu Fugue-lyönti. Eli Fugue-lyöntihan amerikkalaiset tarkoittaa kalastuskoukkua. Että nyt tässä tämä minun oppipoika rupeaa näyttämään. Mä tässä pitelen tämmöstä niin sanottua osumamaalia, johon hän koittaa nyt osua tällä Fugue-lyönnillä. Eli tässä harjoituksessa, tämä ei ole niinku käytäntöä. Tässä vaan harjoitetaan kättä siihen, että se osuu tämän koko se maalitaulu silloin kun tuo lyönti suoritetaan. Eli nyt lähdetään harjoittelemaan tätä sitten, että tämä on niinku tämmönen tarkkuusharjoitus. Aika hyvinhän sieltä pojalta lähtee. Kyllä, kyllä. Ja nyt sitten siellä kotikatsomossa voi näyttää, että tässä ei ole tehoa tässä lyönnissä mukaan ollenkaan. Mutta minä voin vakuuttaa teille, että asia ei ole näin. Ja sitä me lähdetään tässä kahtomaan seuraavaksi, että eikö mukaan ole hää. No niin, se on tosiaankin sitten niin, kuten äsken sanoin, että joka ei usko, että tässä on voimaa, niin mäpä nyt näytän. Eli sehän lähtee täältä, että niin haetaan se voima täältä kropasta tällä lailla näin. Ja sitten niin se pitää kunnon huita suolaa. Ja näin on sitten aukottomasti todistanut, että se on niinku hehkari voimakas. Ja jos ette usko jumalauta, niin minä sanon, että kannattais varoa. No niin, ja tässä on monia käytännön applikaatioita tässä meidän Fugue-lyönnissä. Elikkä tässä me saadaan tällä tämmönen hyvä setuppi aikaiseksi. Elikkä tässä tulee tämä, ja sitten tämä sitappi on sitten tässä, kun tää kaula aukeaa täältä. Ja sitten kun me ollaan saatu kaula auki, niin mikä tässä nyt on enää, ei tässä ole enää mitään muuta tehtävissä. Näin. No niin, ja meillähän näitä sitten monesti reenataan tällaisena rilleinä, eli porina. Elikkä tässä lähdetään vuorotellen tekemään näin, elikkä kuten muistatte, niin tosiaan nyt tästä lähtee tämä Fugue-lyönti ensin. Aukaistaan tuosta noin, ja nyt se toimii. Näin, kuten näette. Hyvin toimii. Nyt sitten hammari lähtee tekemään samaa mulle.
Ei Hammeri, kun siis ensin otetaan tämä fuuklöinti tästä. Elikkä ensin lähdetään fuuklöintiä näin. Ja sitten vasta näin. Nyt se toimii. No niin, kokeilepa nyt. Ei jumalauta Hammeri, ketkä muista se fuuklöinti pitää tulla sieltä. No niin, nyt sitten lähdetään vähän harjoittamaan taas kättä, että se pelaisi hyvin sitten taistelussa. Ja nyt meillä on ensin tämmönen kiusaustrilli, eli poraa. Tässä niinku pyritään härnäämään toista kaveria tällä lailla. Näin. Mutta mitä se nyt tehdään, niin se on laitetaan kädet tästä niinku, ne tulee tältä sivulta. Ja kumpikin syöttää tällä lailla keskelle, näin. Ja tästä niinku lähdetään vetämään, näin. Näin. Ja sitten niin kuin tässä nähdään, niin Brenkillä ei oikein lähde tuo vielä tuo kiusaus, mutta minä taas kyllä osaan kiusata ihan hyvin, että kyllä se siitä ihan hyvin se lähtee menemään. Sitten meillä on tämä paksaustrilli, jossa niinku kädet laitetaan näin yhteen ja sitten vetästään nuosta ja sitten Brenkki tekee. Noin. Kuten näette, niin osaavassa käsistä tämä läsähtää, mutta taas oppipojat kun vetää sen, niin se on tommonen tupsaus. Elikkä mihin tässä pyritään, niin se pitäisi olla tommonen läpsäys. Ihan niinku viikonloppuisin, kun tulee vähän otettua miestä väkevämpää, että siinä kun akka rupeaa huutamaan, niin semmonen samanlainen läpsäys pitäisi kuulla sitten. No niin.